Tällä viikolla vierailemme Supermarsu-elokuvan jatko-osan kuvauksissa. Selvitämme, mitä Viking Linen Amorella-aluksella on tapahtunut kuluneen viikon aikana, ja opettelemme sekä viittomakieltä että breakdanssia. 2 vuotta sitten Supermarsu-elokuva saavutti suuren suosion ja oli lopulta vuoden katsotuin kotimainen lastenelokuva. Nyt sille tehdään jatko-osaa ja me käymme katsomassa, miten kuvaukset sujuvat. Mikä on kaikista vaikeinta näyttelijän työssä? Joskus on aamu herääminen ja joskus on niin kuin pitää eri tunteita on ja sit niitä pitää harjoitella ja ei siinä ole varmaan muuta. Onko tuolla kuvauspaikalla kova kuri vai onko se enemmän semmoista leikkimistä se näyttelijän homma? No mä oon ainakin ottanut tämän näyttelemisen, että olisi niin kuin kivaa ja kyllä mä tunnen, että tämä on niin kuin kivaa ja tämä on niin kuin todella helppoa, kun no nyt ei tarvitse tietenkään käydä kouluun, mutta siis kivaa tämä on. Kerro vähän, minkälaista on näytellä sekä tyttöä että marsua. Onhan tää silleen aika jännä rooli, kun miettii, että tää on tällainen niin kuin supersankari. Mä oon kyllä tosi silleen onnekas ja mä tiedän sen, kun mä pääsin tähän rooliin. Ja parasta näyttelemisessä on se, että niin kuin yleensä kun siihen keskittyy niin paljon, niin voi unohtaa kaikki niin kuin arjen murheet. Ja silleen näytteleminen on periaatteessa aika helppoa. Sun roolihahmo on Simo. Kerrotko vähän, minkälainen tyyppi Simo on? No, koulukiusattu. Sitten se on aika hiljainen ja tälleen. Mutta silloin, kun se puhuu, niin herranen aika on vaikeita repliikkejä. Simon valtavasta tietomäärästä, onko tarttunut sulle jotain mukaan? No, että neonikotinoidi on tuholaismyrkky, joka tuhoaa myös mehiläisiä. Kerro, mikä on parasta tässä näyttelijähommassa? Parasta on se, että saa irtautua itsestään. Meillä on päänäyttelijöiden kesken on semmonen Supermarsu 2 gang sanotaan ja on saanut paljon kavereita ja sitten vähän niin kuin pienemmistäkin rooleista on tullut kavereita. Mä en päässyt siihen rooliin, mihin mä alun perin hain, mutta sitten ilmoitettiin, että mä pääsin Simoon, joka on isompi ja sitten mä olin ihan, että puh. Tässä leffassa on aika paljon tämmöistä animaatioa ja muuta. Vaikuttaako se jotenkin? Kun jos on animaatiota, niin sitten oikeasti ihmiset vaikka heiluttaa jotain, sitten green screen, niin sitten aina kohtauksen jälkeen, jos itse on ihan niin kuin meinaa nauraa, sitten pitää näyttää kauhistuneelta. Keskiviikkona koko maailmassa vietettiin viittomakielen päivää. Itse päivä on kansainvälinen, mutta oikeasti jokaisella maalla on oma viittomakielensä tai jopa useampia. Suomalaista viittomakieltä puhuu äidinkielenä noin 5500 ihmistä, ja sen lisäksi Suomessa puhutaan muun muassa harvinaista suomenruotsalaista viittomakieltä. Mennään opettelemaan muutama viittoma. Viittomakieltä voi olla helppo oppia. Tässä Kuurojen liiton verkkotoimittaja Netta Keski-Leviokin näyttää, kuinka viittomakielessä voi päästä alkuun. Näin viitot. Moi. Mitä kuuluu? Voinko auttaa? Anteeksi. Kiitos. Lasten uutiset. Android. Apple. Instagram. Facebook. Voit kokeilla näitä vaikkapa ystävällesi. Viime sunnuntaina Viking Linen Amorella risteilyalus ajoi Karille Ahvenanmaan edustalla. Toimittajamme Kukka kertoo, mitä kaikkea laivalla on tapahtunut sen jälkeen. Viking Linen Amorella laiva ajoi viime sunnuntaina Karille. Laiva oli lähtenyt liikkeelle Turusta ja sen oli tarkoitus jatkaa matkaansa kohti Ruotsia. Hieman ennen Ahvenanmaata laiva kuitenkin osui pohjaan ja se ajettiin sen jälkeen varmuuden vuoksi rantaan. Laivalla oli noin 200 matkustajaa ja 80 miehistön jäsentä. Kaikki matkustajat ja miehistön jäsenet evakuoitiin turvaan laivasta, eikä kukaan loukkaantunut tilanteessa.
Kapeikko, jossa Amorella ajoi Karille, tunnetaan vaikeana kohtana. Väylä on hyvin kapea ja siitä täytyy ajaa tarkasti, että alus pääsee siitä läpi. Amorella ajoi samassa kohdassa Karille vuonna 2013, eli 7 vuotta sitten, mutta silloin syy oli sähköviassa. Laiva kärsi kolauksessa vaurioita, mutta ne saadaan korjattua. Alus saatiin irroitettua pohjasta tämän viikon keskiviikkona. Laivaa lähdettiin hinaamaan seuraavana aamuyönä kohti Naantalissa sijaitsevaa korjaustelakkaa. Breakdance eli breikkaus on tanssilaji, joka syntyi New Yorkissa Yhdysvalloissa noin 50 vuotta sitten, samoihin aikoihin rap-musiikin kanssa. Nyt se on maailmanlaajuinen tanssilaji, jossa tullaan kilpailemaan muun muassa olympialaisissa 4 vuoden päästä. Lajiin hurahtaneet Oliver ja Osama kertovat meille, mitä breikkaus on. Miten ja miksi aloititte breikkaamisen? Varmaan se lähti siitä, kun kuuntelin rap-musiikkia, Fintelligenssiä, siitä innostuin ja sitten menin tunnille. Joo, mulla on aika sama, että rap-musassa eka lähti. Meillä on kaikilla koronakevät takana. Muuttiko se jotenkin teidän treenaamista? Oletteko käynyt etätunneilla? En ole käynyt etätunneilla, mutta oli autotallissa mahdollisuus treenata, joten siellä hakkasin sitten. Mä treenasin vaan ja pihanurtsilla. Onko tämä teille enemmän elämäntapa vai urheilulaji? Elämäntapa. Ehdottomasti elämäntapa. Kiitoksia. Sitten lähdetään seuraavaksi katsoa vähän tanssiliikkeitä, mitä te olette miettinyt meidän varalle. No niin, eli nyt Ofi tuossa näyttää Indian steppiä ja siinä nyt kun se hyppää eteen, niin se vetää kädet tonne sisään ja kun se hyppää ulospäin, niin se laittaa kädet leveästi auki sivuille aina. Alavartalo eli jalat, ne menevät rytmissä. Ensin hypätään keskeltä ja sitten hypätään ulos niin, että toinen jalka astuu ristiin toisen yli. Ensin Oliver laittaa vasemman jalkansa eteen ja sitten vasemmat kädet vasemmalle puolelle kroppaansa ja laittaa painon käsilleen ja jalalleen. Ja sitten tulee takaisin keskelle ja vaihtaa jalkojen paikkaa ja tämän jälkeen toistaa saman, mutta vain oikealle puolelle. Tässä näette baby freezin, eli Oliver laittaa ensin kätensä maahan ja tämän jälkeen siirtää painonsa käden päälle, mikä on lantion alla. Sitten laittaa oikean jalkansa vasemman käden päälle ja laittaa vasemman jalkansa koukkuun ylöspäin ja pitää lantion todella korkealla, jotta se näyttäisi hyvältä. Tällä kertaa viikon klippi vie meidät Brasiliaan, jossa jaguari onnistuttiin pelastamaan maassa riehuvista metsäpaloista. Pantanalin kaupungissa, jossa metsäpalot ovat, elää maailman suurin jaguaripopulaatio. Vapaaehtoiset onnistuivat pelastamaan kissaeläimen, kun liekit olivat jo ehtineet polttamaan sen tassuja. Nyt eläinlääkärit hoitavat eläimen tassuissa olevia palovammoja kuntoon. Ja tässä oli kaikki tällä kertaa. Ensi viikkoon! Moi moi!